Minun olympiasankarin on Mari-Liisa Kirvesniemi. Tietenkin näitä löytyisi paljon enemmänkin. Mari-Liisa on kova taistelija, hieno luonne, hieno kannustaja myös muita urheilijoita vastaan. Minun olympiasankari on Mari-Liisa Kirvesniemi. Hänellä on pitkä ura olympiatasolla, jossa menestys ei tullut heti ekoissa kisoissa, minkä lisäksi hän palasi huipulle äitinä. Ja kyllähän 3 kultaa ja 7 mitalia on aivan huikea saavutus. Lisäksi hän on erittäin luonnollinen ja esimerkillinen ihminen. Minun olympiasankarini on Mari-Liisa Hämäläinen, sitten tuleva Kirvesniemi. Oli kunnia katsoa hänen hienoja menestyksiä ja itse asiassa oli ekoissa omissa tai missä itse pelasin olympialaisissa, niin hän oli vielä siellä mukana ja kannusti sinä vuonna meidät, että saatiin pronssia.